Hyvää iltaa. Kuafton. Siinä on se yksi e-tekki, mikä purettiin silloin. Otettiin patti irti ja tutkittiin, kun oli vähän outo se kone. Ja nyt on tutkittu lisää. Ja nyt tulee taas se, niin kuin, että mitä helvettiä, kysyy tiedonhaluinen Pohjois-Hämeestä. Olisi ihan kiva tietää. Haluatteko tekin tietää? Mä otan nyt tuosta hanskat, kun on niin paskasia vehkeitä. Pistetään tuollaiset oikein tuollaiset Milwaukeen komiat. Näkyy hyvin, hohtaa yössä. Noin. Täällä on kakkosylinterin mäntä. Ja tähän koneeseen on tietojen mukaan kakkosylinteriin vaihdettu männänrenkaat. Ja siellähän nyt ei ollut puristuksia sitten niin kuin nimeksikään. Männänrengas ura voi näyttää täynnä paskaa tuosta yhdestä kohtaa, paristakin kohtaa. Ja sitten, no joo, joku pieni jälki tuolla. Ja tuossa, ei mitään tuossa kanssa, ei mitään siis semmoista kummallista. Toki noiden jälkien syy on ihan selkeä, että miksi on tommosia, mutta männissähän on aina jotain pieniä läppäysjälkiä sitten jossain vaiheessa, mutta kun e-tekkihän on kuitenkin tunnettu siitä, että sylinterit kuluu hyvin, hyvin hitaasti. Että jos olette semmoisen käyttökestotestin, minkä lukenut kippari teki joskus, niin e-tekkihän oli siinä testissä aivan ylivoimana. Ja niin kuin minäkin olen näitä aukonut joskus jonkun laakerin sirinän takia, niin siis todella hienossa kunnossa olevia koneita, vaikka on tunteja aika paljon. Tässä on sen kakkospytyn männänrengas ja täällä on toinen ja sitten tuossa on voi että tuolta tuommoinen rätti ja putsataas näitä nyt vähän. Muutenhan kone näyttää ihan hyvältä. Niin kuin sanoin, että hoonaus ja uudet renkaat ja ei muuta kuin menoksi. Sitä tässä nyt koitetaan ja suurella todennäköisellä pelaa sillä. Tässä on nyt sen kakkosylinterin männänrengas. Katsotaan, näkyykö se siinä kuvassa. Saako se tarkennettua sen? Tuskin siinä. Otetaan ne tohon sillain, että näette oikein kunnolla. Niin mä voisin tietysti ottaa tönäri. Kato, oli piti ottaa tönäri. On tuo. Mulla on tää verstas sitten niin sekasin, että otetaan tosta renkaan paksuus. Siis näin päin syvyys. 1,4. 1,4 milliä. Ja tässä on ykkössylinterin, niin tämän paksuus on 3,2. Vähän reilu. Elikkä ihan vähän on nyt hävinnyt johonkin. Mä en nyt oikeesti ymmärrä, että mitä nyt on tapahtunut. Miten on voinut kulua tällainen männänrengas? Jotain aivan mystistä on tapahtunut nyt. Mun tarvii tarkistaa nyt noi sylinterit. Mutta siis, eihän männänrengas nyt voi kulua näin paljon. Kai se sitten voi. Nää on aivan omituiset. Mä pistän sen tuohon pöydälle sillä tavalla, että näette, niin voitte, pistellään parikin tuommoista kuvaa tuosta, niin voitte verrata. Tästä puuttuu niin kuin yli puolet. Aivan, siis miten tämä niin kuin on edes mahdollista? Ja kun se on kulunut niin kuin tästä yhdestä kohtaa, tuolta vähän sen ja sitten tuolta. Aivan tommoseksi naruksi mennyt. Ja muutenkin kulunut aivan hulluna.
Siis kun sen pitäisi olla niinku... Tähän nyt näkee heti, että niin. Että kyllä siinä nyt vähän on eroa. Nyt on kyllä semmoinen mysteeri, että... Ei ole kyllä tämmöstäkään tullut vastaan. Kyllä mä kulun näitä renkaita on nähnyt, mutta... Tämä toinen on vähän parempi. Mutta tää on vähän samanlailla mennyt. Tuota. Mä... En tiedä. Ja kun mä koittelin mäntiäkin ristiin rastiin, niin... Ei. En. Tarvii ottaa mitta ja mitata vähän noita sylinteriputkia. Tuommoinen, onks toi yksi muka niin soikea? Jos se sellainen on, niin sit se tarvii porata ja uudet männäkki. Mutta siis muuten kone näytti siistiltä. Ja tämmönenhän on helppo purkaa. Tuolla on se lohkon alaosa, takaosa, mikä nyt kampura. Se menee siitä halki tää. Siis tämän pystyy avaan sillain, kun esimerkiksi koitan muistaa linkata, kun avasin sen Merkurun 225 V6, missä oli kankikiero. Niin tänne pääsee, kun purkaa ton imupuolen, niin tuolta pääsee avaan tuolta läppien imukanavan kautta. Missä on niin sanotusti kaasarit ollut. No tässä ei ole. Niin pääsee avaan nämä pultit ja saa työnnettyä männät pois. Sitä ei tarvi näin tehdä, mutta tää hoonataan ja tutkitaan muutenkin, kun se muka piti jotain ääntäkin. Minä en muista kuulleeni, mutta että piti jotain mekkalaa, nakutusta. No ei ole mikään ihme, jos siellä on tämmöiset renkaat, niin pitää varmaan jotain ääntä. Mutta nyt on kyllä, täytyy sanoa, nyt on todella erikoinen. Tää on yksi erikoisimpia, mitä on tullut vastaan kyllä. En nyt. Pitäisi olla niin kuin mäntäkin kulunut, jos se on noin soikea toi sylinteri. Niin ihan omituisesti. Nyt on painovoima. Tämä on painanut niin paljon tää. Se on kulunut vaan toiselta reunalta. Tommoseksi. Voi hyvänen aika. On omituinen. Täytyy kyllä nyt sanoa, että nyt on ihan äimänä tän kanssa. Mutta joo. Minä jatkan tän ihmettelyä ja pistetään tota se läjään siitä, kun mä saan tota niin hoonattua sen. Katsotaan, mitä kuvaillaan siitä hommasta sitten. Se vedetään hoonilla tässä nyt vaan ja putsataan ja pestään ja uudet männän renkaat ja takas läjää ja käymään ja katsotaan, mitä se tekee. Veikkaan, että pelaa ihan vähän pikkusen paremmin kuin noilla. Kun se nyt kävi näillä näinkin jotenkin. Ihmettelen vaan, että miten se on edes toiminut. Sehän menee ihan sekaisin toi kone, kun se pääsee kaikki paineet tonne alakertaan. Ja... Voi että, kaikkea sitä on. Mutta siinä kun mä kasailen sitä, niin voidaan samalla katsoa vähän Eetäkin anatomiaa taas, miltä näyttää kolmepyttynä. Yksinkertainen laitehan se on. Siinä on sähköt ja öljypönttö on sitten... Näytän, miten ne pillit menee ja mitä se tekee ja mihin se voitelee. Ja. Sitten tuossa olisi muutama patakin ylimääräinen. On 90 ja on 20. Ei ole allekirjoittaneen, mutta ovat tuohon jääneet niin kuin, että tämmöinen toimeksianto. Ja sitten löytyy yksi... Maamoottori Wikströmi, mikä se oli, 8-9 heppane, missä on kaikki romut, pöntöt, ne jäähdytysverko, kaikki tämän näköinen paketti. Ja sitten tota niin, kaksylinterinen Wikström diesel, semmoinenkin, se pyörii. Se isompi maamoottori, niin se ei oikein pyörinyt, en tiedä miksi, mutta en tiedä. Mutta kumminkin semmoisia kaikkia löytyi tuolta nyt. Vähän pöyhitty paikkoja, niin katsotaan, mä vaikka seuraavaan johonkin videoon, niin katsotaan, mä pistän noi
se 90, se on tuossa lavalla ja tuossa on yksi 20 ja autolupe. Tuo 90 on joku 90 jotain. Olikohan tupla vielä? Taisi olla. Mutta semmosia on tuossa, kun tässä on vaihdeltu ihmisten koneita toisenlaisiin, niin on jäänyt tuohon sillä ja kysyvät vaan, että josko sä jollekin sen siitä. Niin kai. Ja sit mulla on tuossa toi nelari, siinä on tää sama rengastushomma. Niin siinä on hyvä vertauskohta sitten, vertailukohta. Mä pistän ne patit tähän vierekkäin, niin näette. Vaikka siihen seuraavaan episodiin, kun tätä tehdään, niin voidaan vähän katsoa sitä nelaria ja kaksitahtiruiskua, että koko eroa ja tekniikkaeroa ja muutenkin. Se on meinaan toi 90, niin se on ihan jäätävän kokoinen joku, se on tuossa pukissa. Huhhuh. Joo. Ja sitten. Pusterihommaa tulee lisää. Olemme saaneet osia. Itse asiassa kaikki, mitä puuttuu. On näyttöä, ohjausrelettä, keulapotkurin moottori on tullut huollosta. Siellä on sähköt tehty, ei ole niputettu vielä, kun oikeasti odotan, että mä saan kaikki, että mä pystyn tarkistamaan kaiken. Latureita ei ole tutkittu, ne vaihdetaan sitten vaikka uusiin. Niin sitä ruvetaan nyt niputtaa loppuun ja lähdetään sillä vesille. Nyt on hienoja kelejä, pistetään kopterit taivaalle, kun on harjoiteltu salaa. Sitäkin hommaa. Mutta tässä tämmöinen pieni välipala teille nyt. Aina ei kerkiä kaikkea kuvailemaan, eikä mua huvitakaan, niin siksi ei enää tuu. Mutta voisihan niitä kuvata tietysti enemmänkin. Tykkäätte katsella. Mutta joo, tämmöisellä mennään. Se on moro.